Raikuvan joulukalenteri. Luukku numero 6. Yes. Saatiin tehtävää tehty. Meinas mikki jäädä pois. No niin, nyt jatketaan pelaamista. No niin, yritetäänpäs ottaa toi auto tuolta. Mitä? Mee nyt sinne. Älä nyt sitä mopoota! Ei. Ku. Auto! Ei prätkää! Joo, kyllä nyt meni peli vaihto. No niin, napataapas tämä mun jouluauto tästä karakesta noin ja mennään naikluppiin. Jaha, täällä joku voi pikkusen vähän pahoin. Okei. No meidän pitää viedä sen todennäköisesti tonne kotiopäin, että. Kyllä, home. Näin, oma koti kullan kallis. Viedäänpä se tämä kännipoika tänne, näin, ja mennään vaikka tän jälkeen tonne kasinolle vähän pyöräyttää, että mitä palkintoja nyt tulis mulle. Voitin 30 tonnia. Ei siinä. No, hyvä joulua ja tämäkin. Joka päivä aina uusi video, jouluaattoon asti.